Tervehdys ja Pantsaa. Tänään Laakasen Naatitaan haastelu on saapunut Juha Jämäkarvo. Tervetuloa. Kiitos. Voitko kertoa hieman itsessäsi? Sillä, että niin kuin kuka oot ja minkä ikäinen kaveri, minkä olet syntynyt? Ja... Joo, no Karvisen Juha, 66 syntynyt, eli syksyllä tuli 50 täyteen. Ja pallo on tullut potkittua koko elämän ja näkyy jatkuva edelleenkin tämän ympärillä pyöriminen. Ja, ei se mitään, hieno laji ja laji, joka on antanut paljon, niin kyytät on kiva jatkaa edelleenkin. Kyllä. Eli 40 vuotta palvelun parissa on? No tavalla taikka toisella kyllä. No, minkälainen ensikosketus sulla oli jalkapalloa? Muistatko niitä aikeita, kun kupsin nappuloihin ilmeisesti tullut? Niin, no kyllä ne varmaan ne ihan ensikosketukset, niin ihan nuorena pienenä poikana, niin tuossa ensin Kasarmikadulla varmasti siellä pihassa niin kuin esikosketukset ja sitten pihapeleissä ja sitten Kupsin hirvet oliko samalla alueella? Ei, no itse asiassa sitten me muutettiin Haapaniemelle sillä, että ennen kuin mä aloitin koulun, niin siellä itse asiassa sitten niin kuin vielä enemmän ruvettiin siinä lähipuistossa pelaamaan. Kettuihin menin, mä en muista, että olisiko ollut ekatokaluuttala, niin kun sitten kettuihin mennyt ja sitten siitä tavallaan niin semmoinen seuratoiminto, mutta kyllä mä sanoisin, että se oma niin kuin, se oppi ja se into, mikä on tullut, niin kyllä se on siitä meidän lähipuistosta tullut. Kavereiden kautta. Niin, ja eri kokoisten ja eri ikäisten kanssa tuli pelata. Se oli hirveän pieni kokoinen, niin siellä vaan piti niin kuin taistella se oma paikkansa. Ja kyllä se niin kuin iso oppi on kyllä sieltä tullut. Pihapeleistä ja kavereista ja turvallista hyvistä ympäristöistä ja ympäri vuoden sitä lajia harrastettiin ulkona. Joo, kyllä. Kesät talvet. Ensimmäinen nappulakokemus. Siellä Haapaniemen alueella. No siis Kupsin kettuihin. Kupsin kettuihin ja sitten mikä vuosi ehkä oli siinä? Ei, en mä jaksa vuosilukuja, mutta siis niin kuin sanottu, katokaa luokkalainen. Niin. Ja siis siihen aikaan niin kuin näitä junioreita, niin e-juniorit oli se ensimmäinen tavallaan, mikä oli niin kuin sit näitä juniorijoukkoja. Se oli niin kuin niin, eli se oli näitä kaupunginosa juttuja. Ja sitten itse asiassa mun aikaan tuli F-juniorit niin kuin eka kerran ja sitten jossakin vaiheessa sit perustettiin se eka F-junnu porukka, Kukkosen Olli oli siinä maailman täällä. Okay. Ja siihen sitten meni sinne matkaan. Mitä muita siihen aikaan oli kavereita, muistatko siltä ajalta? Niin... No siitä läheltä oli Föri Ili oli semmoinen ja Koposen Timo pelasi. Siinä. Kyllä ne niin periaatteessa kaikki ketä siinä Haapaniemellä Haapaniemellä asuisi. Ketuissa oli niin hommissa mukana. Sä juniorissa pääsit monta vuotta ja sitten lähdetään lähestymään C ja B ja A junioreita, niin mitä silloin tapahtui? Ketä valmentajia nousi siihen aikaan? No, Antikaisen rammitasolla niissä nuorimmissa, mutta kyllähän niin kuin miettii se Ape on niin kuin sanotaan sitten niin kuin semmoinen ratkaiseva valmentaja niin kuin ollut. Ape aloitti 75-76 valmentamista, että kyllä. Sitä aikaa, että jossain vaiheessa tuli sinun valmentajaksi, niin joo. Siellä on merkittävä kosketus, millä on ollut sinun. On, ja sitten itse asiassa Ape kanssa niin kuin meistä tuli tosi hyvät ystävät, että muistan. Mä oon Apen kanssa käynyt, oltiin Hesakappia, mä olin aika nuori poika, niin Apen mukana oltiin kahdestaan Hesakapissa ja siinä peliä kattelemassa. Tosi hyvät ystävätkin sillä tavalla tuli, vaikka hän oli mun valmentaja, mutta ei se niinku sinänsä sitä niinku häirinnyt. Ja kyllähän ne niinku semmosia huikeita juttuja on, että sitten tavallaan niinku melkein niinku voisi sanoa, että ihan kuuluu jo perhepiiriin tuommoinen ihminen, joka sitten on niin voimakkaasti siinä ollut mukana. Ja sitten toki sen jälkeen, kun on ollut edustuksessa ja sanotaan, että semmoisen ihmisen kanssa on helppo toimia, joka niin kuin tavallaan tuntee aika läpikotaisesti, kun on nähnyt ihan pienestä kaverista niin kuin kehittyvää. Ja, ja, et, et, kyllä ne,
huikeita asioita. Huikeita juttuja, joo. Ja toivois niinku tänäkin päivänä, että joka tämmöiset junnut saisi niinku kokea tommosia asioita. Ja jotenkin haluaisin jotenkin nostaa esille vaikka semmoisen ikäällä kuin 1990, että se on Petteri Pennasta, Tuomas Rannankari ja kumppaneet. Ja mä muistan siihen aikaan Arto Pitkänen ja Heikki Kankkonen valmiita. Ne kuluki, tai itse asiassa Arto, tuo Heikki Kankkonen kuluki ihan G-junnoista aiemmin vasta. Elikkä sielläkin on semmoista vähän samanlentavasta tavalla. Että heillä on oma merkityksensä sillä pelaajauralla ja pelaajapolulla. Kyllä, kyllä. Isoja merkityksiä. Isoja merkityksiä. Kyllä. Mutta sinun pelaajapolukkoa vähän avattiin ja sitten siis oliko näin, että Rami Jutmunkin oli jossain vaiheessa sinun alalla? On ollut Junkkukin, kyllä, kyllä. Ja hänen pojat pelaa samoja aikaa sinun kanssa? Kyllä, kyllä. Joo. Elikkä Arista puhutaan ja... Joo, kyllä. No Arista lähinnä. Niin, Arista kyllä. Varmaan se syvin kokemus hänelle. Joo, no, kyllä. Niin. Muistatko omassa urassa sillä lailla niin pelimäärältä ja paljonko tuli kupsissa? Tuli pelejä aika paljon, että mikä voisi olla oikein tarkka, vaan tiedätkö ihan tarkkaan? No en mä itse asiassa, siis kyllä mä veikkausliigapeliin, tai siis mestaruussarjan veikkausliigapeliin, niin 349 niitä tuli, mutta itse asiassa kupsissa pelattuja otteluja, niin siihen ei nyt löydy dataa. Niin tarkkaa, mutta me kaavitaan sekin esille, ja jossa tilaisuus ja se mahdollisesti todentaa ja puhua tarkkaan, niin se olisi hieno. Kyllä. Mutta 349 on tarkka luku. Kyllä, niin on. Nykypelaajallekin vähän mallia, että jos niin pitkä ura tulee, niin se on aika todella merkittävä ura veikkausliigassa. No joo, kyllä siinä muutama pussimatka on tullut tehtyä. Mutta sä on pääsarjatasolla kupsissa ja Mikkelin palloilla? Joo, yksi peli Ilveksessä. Vaasan palloseurassa. Okei, Vaasan palloseurassa. Ja se oli no, silloin Vaasan uudessa tulemisessa, oliko se? No joo, kyllä itse asiassa. Ja sitten vielä sitten viimeinen veikkausliigakausi, niin puolikas kausi, niin FC Lahdessa sitten. FC Lahdessa, joo. Se on melkoinen polo, pois on mennään. No joo, sä kyllä. Sä tiedät se itse tarkemmin, mutta siinä on monenlaisia asioita siihen vuosiin maan. No on, kyllä siinä niin kuin monen seuran asioita on nähnyt läheltä ja ylä- ja alamäet on nähty. Siinä on sellaisia rakkaita, upeita, uusivimpia asioita meille jäänyt ja ne kantaa lopun elämään. Ja kyllä, kyllä. Mutta onko siellä se juniorikupsi ja kupsi, niin kuin se antaa hyvät niin pohjat eteenpäin uralle? No kyllähän se, niin kuin, jos se niin kuin, ei olisi tavallaan siellä pohjana niin voimakkaasti. Ja tietysti se mikä niin kuin tästä itsellä oli, että oli itse junnu, niin silloin kupsi oli niin kuin, tavallaan suurseura Suomessa, niin kyllähän se antoi sen voimakkaan kipinen, mikä niin kuin ajoi tavallaan niin kuin eteenpäin ja yrittämään, ja että mä haluan tonne joskus. Sillähän on niin kuin ihan järkyttävä merkitys ollut. Lähinnä tavallaan niin kuin varmaan sama, jos se pelaa niin kuin tähän päivään, että jos sulla on se menestyvä joukkue, ja varsinkin jos siellä on paljon niitä oman kylän poikia pelaamassa ja ne on niinku maajoukkuetason pelaajia. Sä näet niinku joka viikonloppu niitten pelaavan tuolla, niin onhan se valtava niinku innostava. Mut korostan sitä, että ne on niinku niitä kuopiolaisia pelaajia tai helsinkiläisiä tai tamperelaisia pelaajia ja ne on niinku keskeisessä roolissa siinä joukkueessa. Niin. Valtavia voimia siinä. Niin, että kyllä se, että siis jos kupsi ei olisi ollut niin kuin silloin tavallaan niin, kuin niin suuri ja iso seura, niin tuskin se omakaan into olisi niin kova ollut. Mutta se tavallaan, kun sä joka sunnuntai näet, oli kupsin peli, takopariten peli, niin se on Mäenillä nimellä tai keskuskentällä. Sä näet niin kuin sen aikaista niin huippujalkapalloa ja pystyt niin elämään pienenä poikana sitä tonne mä joskus haluan. Ja kyllä se, niin kuin... No se oli se tavoitteena ollut. Just niin. Sellaisia tavoiteltavia tavoitteita, jotka ne on mahdollista pyrkiä siihen, kyllä. Että se ratkaisee omaa työ ja asenne ja intohimoa ja voimaa ja kaikkia. Sitten tietysti palaamme tehtiin joukkueen johtajat ja kaikki ihmiset on siellä ympärille ja omien pelaajakaverit, niin ne on ratkaisevia lenkkejä ja asioita. Ja jotenkin tuntuu, että tässä päivässä niin ehkä sitä ei niinkään... Ehkä sitä ei niin paljon edes korosteta sitä niin kuin näiden edustusjoukkueiden niin kuin merkitystä. Ja ainakin tuolla nyt kun Helsingissä asutaan, niin peilaa sitä, niin välttämättä omat junnut ei käy katsomassa niitä pelejä.
ei niin sillä tavalla samastuta ehkä niihin veikkausliigatähtiin ja muuta. Et sitten, mitä silloin aikanaan? Niin, mitä aikanaan. Ja. No totta kai sitten on mediat ja nyt sulla on messi ja näet joka ilta, jos haluat. Slaatteriakin joskus. Niin, että tietysti sillä lailla maailma on muuttunut. Maailma on muuttunut. Mutta ne esikuvia kaivetta ja tarvittajia. Kyllä, joo. Jari Liikkonen oli yksi esimerkki tullut ja Olis Rytkönen ja eri ikäkausilla aiheessa ollut. Ja nykyhetken Lukas Radetski voi olla maalivahtina nuorille maalivahdeille esimerkkinä ja tämmöisiä, että Suomestakin löytyy niitä. Kyllä. Tuota, sä tietysti asut nyt Helsingissä ja vielä vielä Kuopiossa, niin mitä sä ajattelet Kuopissa jalkapallon elämästä nyt? Tai miten oot kuullut kavereilta ja ystäviltä? Että... No, kyllä mä sitä niin kuin aktiivisesti seuraan ja tietysti noita pelikavereita on tuossa välillä käynyt valmentelemassa ollut kuksin päävalmentajana. Mutta kyllä mä niin tosi aktiivisesti seuraan ja otan myös kantaakin. Mutta se, minkä takia siitä niin kuin on kiinnostanut, niin se on just ne asiat, mistä äsken niin kuin puhuttiin, että se on niin kuin niin syvällä se, kun pienenä poikana on niin kuin siihen ja tietysti juurtunut hyvin vahvasti. Niin, että jos siihen nyt jotakin niin kuin haluaisi sanoa, niin kun mä vaan niin kuin haluaisin nähdä siellä enemmän kuopiolaisia pelaajia. Ja itäsuomalaisia. No niin, tai vaikka sitten suomalaisia, mutta... Niin, vaikka varkautelaisia, tai epävirkalaisia, tai vierennöitä taas. Kyllä. Tämä on yksi reitti, tämä kupsin reitti olemassa. Niin, ja sitten niin miettii sitä omaakin aikaa, että tietysti meidän aikaalle... Niin paljon nuoria pääsi pelaamaan, että en mäkään tuommoista uraa olisi ikinä niin kuin päässyt tekemään, jos mä en ole sitä mahdollisuutta tavallaan täällä saanut ja saanut paljon peliminuuttia ja paljon aikaa, koska se on ainut tapa, millä sä voit jalkapallolla kehittyä, että pelata kovia pelejä. Ja sä on pitänyt ansata sen mahdollisuus pelipaikkaa. Mitäs pelipaikka nyt hei? Mitä pelipaikkaa muuten pelasit? Mä muistan sä kärjessä, että et paljon maaleja kupsia. Kyllä mä niin kuin enimmäkseen keskikentällä, niin tai sanotaan tämmönen hyökkävä keskikenttä pelaaja. Tietysti... Aika vikkilä sä olit, mitä mä itse muistan, kun olen käynyt kahtelussa Venäjällä kupsan pelejä. Ei varmaan niin kuin monen valmentajan painajan, että mä nyt siellä sitten saattoi juoksennella missä sattuu. Vähän vapaassa roolissa. Niin, ja mä otin sen vapaan roolin, vaikka ei olisi aina sallittukaan, mutta ei kyllä se niin kuin... Kyllä se oli osa minua varmasti ja tietysti tänäkin päivänä vielä kun mun pelit pilalle meni, jos valmentaja laitti niinku kovat tuota raamit, että se on semmoista. Kyllä. Mutta enemmän hyökkäävä keskikenttä pelaa. Kyllä mä kärjessäkin jonkun verran pelasin, mutta kyllä mä niinku enemmän niinku tavallaan sieltä keskialueelta halusin tulla ja sieltä tavallaan päästä taustalta tulemaan. Niin. Seinä sytyt on tullut tutut. Niin, no kyllä. Tai seinä kolmonelle. Kyllä. Juurikin niin. Tuota, pelaajapulusta. Muutamia sanoisin kertoa pelaajapulusta. Teistä olette nähneet ja kuulleet, että Kupsin B ja A juniorit, Kuopion Futis ja Kupsin Veikkausliigan joukkue on sitä osa pelaajapulusta yläpäästä. Mm. Mitä mietitte nyt parisen vuotta Kuvu on sen yhteistyön seurana? Mm. Miten tarkemmin näet sen polun vaiheen? Miesten kakkossa pelillä. No kyllä, se niin varmaan sillä niin tätä päivää on että pitäisi päästä pelaamaan niin kuin miesten pelejä mahdollisimman aikaisesti. Jonkun verran on käynyt esimerkiksi tuolla Helsingissä varsinkin Kupsin niin A-nuorten pelejä katsomasti. Kymmenen niin vahvasti on sitä mieltä, että jos meinaa niin huippupelaajaksi ja pelata veikkausliigatasolla ja pelata maajoukkuessa, niin kyllä A-nuorten sarja on niin kuin tällä hetkellä niin kuin vähän semmoinen niin se harrastesarja ehkä enemmänkin. Että ja enemmän ehkä C- ja B-ikäisiä pelaajia. No joo, kyllä. Mutta niin kuin tavallaan, että sen A-nuorten sarja on niin kuin sillä menettänyt merkityksiä, että kun nyt monilla jengillä on reservijoukkoita, niin ne pelaa jo sen ikäiset kaverit, ketkä on, niin ne pelaa jo niin kuin tavallaan miesten pelejä. Kattosissa ykkösessä. Niin. Että sillä on kyllä meidän ajoista niin kuin homma muuttunut, että silloin niin kuin väännettiin niin kuin samat kaverit saattoi pelata lauantaina A-nuorten SM-sarjan ottelua ja sitten ne pelasivat seuraavana
päivänä mestarossarjan pelin tai ykkösdivarin pelin tai, tai mikä tahansa. Eikä kukaan pelimääristä valittanut, että pelaajat väsyy tai muuta. Ja voihan tulla vaiholta vaikka sisään veikkausta. Kyllä, kyllä. 30 minuuttia siinä on yhtä peliminuuttia alla, paitsi edellisiä päivänä, mutta tuoreen jaloin. Juuri näin. Ja parhaat pelaa. Kyllä, kyllä. Miten ne kestivät Savolaisen viikkoon? Mitä? Savolaisen viikkoon pelikentällä. Miten, sä oot ollut aika viikas silläkin pelikentällä, mutta mitenkä vielä lyhyesti kuutioista sen? Tavallaan, no ei, mä tiedän se viekkaus, niin enemmän mä näkisin, että se on varmaan just sieltä pihapelistä ja muualta. Se on vaan niin kova halu niin kuin pelata ja tehdä maaleja ja rakentaa tilanteita. Niin, ja sitten niin kuin hyvistä syötöistäkin saa sen samanlaisen kiksin kuin siitä maalin tekemisestä. Se on tärkeä se viimeinen syöttö, hyökkäys kolmanneksia, joka mahdollistaa sen jalan vapaaksi kaverille ja voi mahdollistaa maalipaikan. Potentiaalisen maalipaikan. Ja kyllä niin kuin vielä korostaisin, miettisin appe, että esimerkiksi A-junnossa. Mä palasin silloin tosi paljon laitarakentajana. Meillä on niin kuin ihan selkeä juttu, että mä varmaan sinä vuonna niin kuin syötin jotakin ihan älyttömiä määriä. Syötin ja sitten apea antoi aina siitä niin kuin palautetta, että sä oot niin kuin tärkeimmässä roolissa kuin se maalintekijä. Kyllä tämmöisiä ihmisiä tarvitaan, jotka niin kuin nuorelle pojalle osaa aukasta, niin kuin, että mikä tässä futiksessa on niin kuin tärkeää. Mm. Ei se, että kuka sen maalin tekee, vaan että me tehdään joukkueena sitä asiaa. Joukkueena enemmän, kyllä. Tähän joukkoasiaan haluaisin avata KuPSin perheen, juniorit, kaikki ihmiset tällä tavalla. Niin minkälaisia miettiä loppuu? Kiitoksia ja tervehdyksiä ja saatelmia haluat tulla tähän loppuun. No kyllä siellä niin kuin, ja varsinkin tietysti kun miettii niitä junivuosia ja muita, niin kyllä siellä on hirveän määrä niin kuin hienoja ihmisiä, ketkä niin kuin on aina tuolla mielessä ja sydämessä. Tässä nauhan loppu, jos mä rupean ne kaikki luettelemaan, mutta semmoinen yhdessä tekemisen meininki ja usko siitä, että tämä keltamusta seura on niin jonakin päivänä vielä suurimpia voittaa jotakin ja saavuttaa jotakin. Miksi tässä? No, en tiedä. Juha Jaama ja Karvinen, kiitoksia teille pelialaakkaan siellä kohta. KuPSin A-kasi, kun tuossa toivotetaan menestystä. Ja erittäin hienoa päästä haastattelua. Nämä on hienoja pätkiä. No. Näistä muistetaan. Kiitoksia avasta tämä salasuvin verhoa tietenkin. Hyvä, kiitos. Kiitoksia sinulle. Kiitos. Hyvä. No.